kuu. Täällä mulle haukku. Niitä hyvää joulua. Mitä? Säpä. Täällä on sun paketti. Niin. Mennään. Tuu. Mennään. Tuu tänne. Joo. Säpä oma paikka. Paikka. Eikö kun sinne. Siellä ootat. Ei saa vielä lähteä mihinkään. Ei. Säpän paketti. Nyt saa ottaa. Hyvää joulua, Säpä. Niin. Aukase, aukase. Makkaraa. Siellä, kato nyt. Siinä niin. Kato tuolla. Niin, siitä niin. Joo, hyvää, hyvää. Hyvä, aukase. Hyvä. Ota. Siellä on. Nui, kyllä sieltä löytyy. Niin, kato. Oi, löytyykö makkaraa? No niin, nyt on löytynyt joulupaketti. Niin. Säpä, kyllä se nyt jo riittää. Hyppä tänne, hyppä. Säpä tänne, tuu. Niin, vie loput roski. Säpä, viepä loput roski. Yeah.